No nyt työskentelen täällä K-ryhmässä viestintäpäällikkönä ja vastuualueella on erityisesti ulkoinen viestintä koko K-ryhmätasolla. No mä oon nykyään töissä design-toimisto kuudennessa. Teen erilaisia hommia brändäyksen ja palvelumuotoilun ja konseptoinnin parissa. Mä olen nykyisin NGP Capitalin viestinnän ja markkinoinnin vetäjä. No tällä hetkellä mä oon päätoiminen muusikko Gazellit -yhtyeessä ja sen lisäksi sitten sivulla kaikkea pientä toiminimisäätöä. Kananpoika vuoden jälkeen olin sitten nelisen vuotta Kanalassa ihan viestinnän tekijänä. Bändihän meillä on ollut olemassa jo vuodesta 2009 asti ja sitä tehtiin aktiivisesti myös sillä aikaa, kun olin Ellun Kanalla. No se antoi aika paljonkin oppia, koska silloin kun mä hain Kanoille töihin, niin en mä edes tiennyt, mitä viestintätoimisto tekee. Oikeastaan harjoittelijavuosi konkretisoi sen, että kuinka monipuolisia viestinnän työkaluja viestinnän ammattilainen voi halutessaan hyödyntää ja mitä kaikkea niin kuin viestinnällä, miten kaikilla tavoilla viestintä pystyy liiketoimintaa auttamaan ja tukemaan siinä tekemisessä. Harjoitteluvuosi antoi mulle rutkasti rohkeutta tarttua asioihin ja sukeltaa sellaisiinkin aloihin, jotka ei välttämättä ole ennestään tuttuja. Se oli tosi iso oppi, että näki viestinnän ihan eri kulmasta, mitä vaikka viestinnän oppikirjoissa tai muissa toimistoissa tai missä ikinä se nähdäänkään. Niin kuin nolla lähtötasosta, niin päästiin jonkin asteeseen viestinnän tuntemukseen kuitenkin. Ei kannata aliarvioida mitään semmoisia omia erityistaitoja. Ole oma itse siinä hakemuksessa. Älä välitä siitä, mitä taitoja siinä hakemuksessa väitetään edellytettävän, vaan tuo se esiin, mitä sä osaat. Jos sä haluat jäädä mieleen, niin silloin kannattaa miettiä, että onko se terävä kynäniekka, super sosiaalisen median asiantuntija, rakastatko sä vaikka Exceliä tai oot sä vaikka maailmanpolitiikan intohimoinen seuraaja. On kaksi juttua, mitkä ehkä ylitse muiden. Ja ensimmäinen on asenne ja toinen on uteliaisuus.